Edellisessä heimosotia käsitelleessä videossa tutustuimme vuonna 1918 tehtyihin retkiin Suomesta Vianan Karjalaan. Vianan Karjalaa ei yrityksistä huolimatta saatu liitettyä Suomeen. Karjalaisten vastahakoisuus ja suomalaisten pelko juutua konfliktiin Ison-Britannian kanssa johti lopulta suomalaisten perääntymiseen. Vianan retken ansiosta suomalaiset kuitenkin turvasivat vasta itsenäistyneen Suomen rajat pohjoisessa. Vianan retkien epäonnistuminen oli pettymys monille niin sanotuille aktivisteille, jotka halusivat Suomen puuttuvan aktiivisesti Venäjän sisällissotaan bolshevikkejä vastaan sekä luoda suuren Suomen, jonka rajat olisivat noudattaneet Itämeri-Laatokka-Äänisjärvi-Vianameri-linjaa eli niin sanottua kolmen kannaksen rajaa. Alkuvuodesta 1919 aktivistit näkivät Suomen tilaisuuden koittaneen uuteen yritykseen Itä-Karjalan valtaamiseksi. Bolshevikit olivat joutuneet varsin hankalaan asemaan Venäjän sisällissodassa. Virolaiset olivat saaneet häädettyä bolshevikit Viron alueelta ja virolaiset suunnittelivat hyökkäyksen ulottamista myös valtiorajan ulkopuolelle. Bolshevikkien tilanne näytti alkuvuonna 1919 vaikealta, sillä ranskalaiset olivat vallanneet Odessan kaupungin Mustanmeren rannalla, brittijoukot pitivät hallussaan Murmanskia ja Arkhangelia pohjoisessa, japanilaiset olivat vallanneet Vladivostokin Tyynenmeren rannalla ja kasakkojoukot pitivät osaa Ukrainaa hallussaan. Valtionhoitaja Mannerheim olisi halunnut auttaa Venäjän valkoisia joukkoja ja edetä suomalaisten joukkojen kanssa Pietariin, joka olisikin saattanut olla ratkaiseva käänne Venäjän sisällissodassa. Valkoisten venäläisten auttaminen olisi kuitenkin muodostunut ongelmalliseksi, sillä valkoisten venäläisten johto suhtautui jopa vihamielisesti Venäjän keisarikunnasta irrottautuneiden maiden, kuten Suomen ja Viron itsenäisyyteen. Suomen sisäpoliittinen tilanne oli myös kääntynyt vasemmalle ja keskustaan kevään 1919 aikana. Ajatus Suomen kuningaskunnasta oli haudattu ja Mannerheim hävisi presidentinvaalin K.J. Ståhlbergille, joka sinetöi Suomen politiikan siirtymisen kohti poliittista keskustaa. Suomen suora hyökkäys Venäjälle ei tässä poliittisessa tilanteessa ollut enää mahdollista. Heimoaate sekä toiveet saada työnnettyä Suomen raja kolmelle kannakselle olivat kuitenkin voimissaan aktivistien keskuudessa. Venäjän Karjalaan kuuluvien Repolan ja Porajärven pitäjien asukkaat olivat äänestäneet Suomeen liittymisen puolesta. Karjalasta oli painut Suomeen ihmisiä ja Aunuksen Karjalasta saapui Suomeen avun pyyntöjä bolshevikkien mielivaltaa vastaan. Vianan retken aikainen vihamielinen suhtautuminen suomalaisiin oli muuttunut ystävälliseksi karjalaisten keskuudessa Aunuksen retkeä edeltävinä viikkoina. Useista jääkäreistä koostunut ryhmä, erityisesti Gunnar von Herzen ja Ragnar Nordström, painostivat Suomen hallitusta talvella 1919 voimakkaasti suomalaisen retkikunnan lähettämiseksi Aunuksen Karjalaan. Hallitus ei taipunut Suomen armeijan lähettämiseen, mutta myöntyi antamaan aseita vapaaehtoisille joukoille ja myöntämään näille luvan rajan ylittämiseen Aunuksen Karjalaan. Tilanne oli samankaltainen kuin Vianan retken aikana. Suomi ei virallisesti hyökännyt Itä-Karjalaan, vaan kyseessä oli vapaaehtoisten joukko, joka lähti auttamaan karjalaisia bolshevikkejä vastaan. Aunuksen retkelle ilmoittautui vapaaehtoisiksi 132 jääkäriä, jotka muodostivat kokemuksensa puolesta vapaaehtoisten ydinjoukon. Myös sisällissodassa valkoisissa joukoissa kokemusta saaneita miehiä saatiin mukaan ja vapaaehtoisia oli värväämässä sisällissodan veteraaneja, kuten Vihtori Kosola, josta myöhemmin tuli Lapua-liikkeen johtohahmo. Valtaosan noin 2500 vapaaehtoisesta suomalaisesta oli kuitenkin varsin nuoria poikia ja miehiä, joilla ei ollut kokemusta taisteluista tai merkittävää sotilaskoulutusta. Joukkojen kokemattomuus tulisi myös olemaan osa syynä suomalaisten perääntymiseen Aunuksesta. Huhtikuussa 1919 suomalaiset ylittivät valtakunnan rajan ja aloittivat hyökkäyksen kohti alueen merkittävintä kulkuyhteyttä eli Murmanin rataa ja Petroskoita eli Karjalan pääkaupunkia. Suomalaiset olivat toivoneet hyökkäyksen nostattavan karjalaiset kansan nousuun, mutta tässä jouduttiin pettymään. Noin 1000 karjalaista liittyi mukaan suomalaisiin joukkoihin, mutta massiivisesta kansan noususta ei voitu puhua. Asenne suomalaisia kohtaan oli kylläkin ystävällisempi kuin Viennassa edellisenä vuonna. Suomalaisten operaatio näytti sujuvan aluksi varsin hyvin.
Majuri Paavo Talvelan johtamat joukot etenevät aivan Petroskoen porteille saakka, ja eteläinen joukko eteni Aunuksen kaupunkiin lähelle Syväri-jokea. Operatiiviset tavoitteet saavutettiin Murmanin radan katkaisua lukuun ottamatta. Aunuksen retkikunnan johto oli toivonut, että karjalaiset nousisivat avoimen kansan nousuun ja Suomen varsinainen armeija olisi ottanut Aunuksen Karjalan haltuun. Kansan nousu ei varsin vaatimattomaksi, eikä Suomen hallitus taipunut vaatimuksiin lähettää varsinaista armeijaa rajan yli Itä-Karjalaan. Hallitus ei halunnut Suomen joutuvan suoraan konfliktiin Neuvosto-Venäjän kanssa. Toisaalta vasta itsenäistynyt Suomi ei halunnut sotkeutua rajojen takana tapahtuvaan konfliktiin hankalassa maailmansodan jälkeisessä melko sekasortoisessa tilanteessa. Kuten todettua, Murmanin rataa eivät suomalaiset heimosoturit onnistuneet katkaista, jonka johdosta bolshevikit saivat tuotua Karjalaan uusia joukkoja. Bolshevikit lähettivät Karjalaan myös Suomen sisällissodassa taistelleita punaisia joukkoja, ja Karjalassa olivatkin vastakkain suomalaisia, aivan kuten sisällissodassa vuonna 1918. Suomen sisällissodassa punaisten joukkojen korkeimpiin upseereihin kuulunut Eino Rahja lähetettiin Pietarista Karjalaan hyökkäykseen heimosotureita vastaan. Eino Rahjan johtamat punaiset iskivät suomalaisten selustaan kesäkuun 1919 lopulla tekemällä maihin nousun Laatokolta käsin. Tykistön puutteesta johtuen suomalaiset heimosoturit eivät kyenneet torjumaan Rahjan punaisia joukkoja, jotka pääsivät katkaisemaan suomalaisten ja muutenkin pitkiksi venyneet huoltolinjat. Eteläinen rintama petti Rahjan hyökkäyksen johdosta ja von Herzenin joukot joutuivat perääntymään. Paavo Talvelan joukot olivat samaan aikaan vain muutamien kilometrien päässä Petroskoista, mutta tieto eteläisen rintaman romahtamisesta sai Talvelan vetämään joukkonsa pohjoisesta kohti Suomen rajaa. Käytännössä kaikki suomalaiset joukot vedettiin takaisin Suomeen ja Aunuksen retkikunta hajotettiin virallisesti tammikuussa 1920. Pieniä rajakahakoita käytiin Rajakonnun pitäjässä vielä tämän jälkeen, mutta käytännössä Aunuksen retki päättyi jo syksyyn 1919 mennessä. Aunuksen retken epäonnistumiseen oli useita syitä. Suomalaisia joukkoja oli aivan liian vähän, ottaen huomioon melko laajan alueen, jonka Aunuksen Karjala käsitti. Neuvosto-Venäjällä oli lähettää miehiä rintamalle huomattavasti suomalaisia heimosotureita enemmän. Aunuksen asukkaat eivät myöskään nousseet kansan nousuun suomalaisten toivomassa laajuudessa. Karjalaisia olisikin kipeästi tarvittu lisää ottamaan osaan taisteluihin suomalaisten puolella. Suomalaisten huoltoyhteydet venyivät nopean etenemisen vuoksi vaarallisen pitkiksi. Lisäksi rivimiesten sotilaskoulutuksessa oli huomattavia puutteita, vaikka upseerit ja erityisesti jääkärit olivatkin kokeneita. Ratkaiseva kuolinisku Aunuksen retkikunnalle oli kuitenkin Suomen hallituksen kieltäytyminen lähettämästä varsinaista Suomen armeijaa Aunukseen, hallituksen pelätessä avointa konfliktia Neuvosto-Venäjän kanssa. Suomalaisten heimosoturien vetäytyminen takaisin Suomeen ei kuitenkaan tarkoittanut heimosotien loppua, sillä suomalaisia vapaaehtoisia osallistui myös Itä-Karjalan ja Inkerin kansan nousuihin aina vuoteen 1922 saakka. Kansan nousuista lisää tulevissa videoissa.